Sinä päivänä, kun liityin armeijaan, isäni sanoi minulle, poikani, sinua ei ole siunattu suurilla älynlahjoilla, etkä tuolla naamalla saa rikasta emäntääkään, mutta sinä olet ihminen. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinä olet jälleen tuleva. Joten osoita vähän isän maallisuutta ja kömmit pois sieltä sängyn alta, ettei minun tarvitse hävetä silmiä päästä. Tilanne. Pystytäänkö me voittaa noin? Ottaen huomioon, että meillä on kimmotilaatit ja heillä ei, meidän on mahdollista. Kyllä vai ei? Kyllä. Sinä olet saanut. Maa tarvitsee sinua tänään. Pysäytä valopallo etäisyydelle ja pistä viestiä eteenpäin lopulle ja laivasta. minähän kömmin pois sieltä sängyn alta ja annoin lääkärin ottaa sen verinäytteen. Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopallolla maksimikantamalta. Käske laivastoa valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin. Te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppunen vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppunen paljain käsin. Rajapimeyttä vastaan vedetään tään. Ja vaikka se veisi 1000 vuotta. Syö valopalloja. Pimeys laskeutuu. Tulta. Me seisomme majakkana yössä. Hippien edessä. Mitä hittoa? Sulkekaa läjäsovet! Aktivoikaa puolustusverkko! Hyvä puhe, sir.